What's up, mä oon Koiralu ja tää on sarja nimeltään Reppureissaamista Suomessa. Ja tän sarjan ideana on se, että mä yritän inspiroida maahanmuuttajia, koska minäkin maahanmuuttajataustaisena oon syntynyt ja kasvanut Suomessa. Että mä tunnen kaikki suomalaiset ilmiöt, mutta ne on kuitenkin mulle tosi vierasta, koska mä en oo ikinä ei ollut mitään ikinä syytä tai mahdollisuutta matkustella Helsingistä pois. Niin mä en sitten oo sen takia kokenut mitään suomalaisia juttuja, mutta mä lähden nyt selvittää, mitä se suomalaisuus oikeasti on. Niin tässä jaksossa mä aion mennä elämäni ensimmäistä kertaa avantoon. Kaikki haasteet, mitä mä oon miettinyt tätä sarjaa varten, niin tää avantoon meneminen pelottaa kaikista eniten, koska mä vihaan kylmyyttä. Mutta mä oon kuitenkin manifestannut tätä jo 3 vuotta. Mä oon hommannut avantohanskat, avantotossut, käynyt koko syksyn ajan vaan kylmissä suihkuissa. Ja mä yritän vaan tehdä silleen, että mun ensikerta kokemus tästä avannosta on mahdollisimman mukava. Ja sit mä oon lukenut niin paljon avannosta, että mä tiedän, että avannon lämpötila pitää olla enintään 4 astetta. Niin mä oon seurannut netistä sellaista sivua, kun sieltä pystyy seurata uimaveden lämpötiloja, niin mä oon seurannut sitä 4 viikkoa, että milloin se on 4 astetta, milloin se on 4 astetta. Viime viikot monien uimapaikkojen lämpötila on jo 4 astetta, niin ois voinut käydä jo viime viikolla, mutta mä olin silloin kipeä, niin piti sitten malttaa vielä sen viime viikon. Niin nyt mennään. Noniin. Nyt mä oon alla Seapoolilla ja mulla on nyt kamat päällä. Mulla on pipo, sit mulla on tässä hanskat, sit mulla on avantotossut jalas, uikkarit ja sitten jaloissa on myös villasukat. Niin näitä on hyvä olla, ettei sitten lämpö karkaa, mutta joo. Fiilis niin jännittää tosi paljon, mutta nyt mä oon tullut tänne saakka, niin tästä ei enää peräännytä. Let's go! On kylmää. Hitto. Okei, let's go. Niin allas on tuolla päin. Sinne mennään. Let's go. Hitto. Oh my god. Okei, tää riittää. Silleen, että kokemus oli sillä aika jännä. Et se ei ollut niin paha, mitä mä kuvittelin, mutta mun nilkat oli niin jäässä, että mun oli pakko päästä nopeasti saunaan. Että mä juoksin sinne saunaan. Mä olin niin shokis, että mä en edes huomaa, että mä juoksin niinku naisten koppiin. Et se oli vähän noloa. Vaan muuten oli tosi silleen inspiroiva. Että mä oon lukenut, että avannolla niin sun mieli virkistyy ja rauhoittuu ja näin. Niin, että mä kyllä ymmärrän sen. Ja mä oon itekin nyt tosi virkeä ja näin. Että oli silleen tosi piristävää. Mun tavoite oli, että mä oisin uinut vähintään 10 sekuntia. Mut se, että mä oon kerännyt näin pitkää rohkeutta ja mä nyt vihdoinkin uskalsin kastella edes itse, niin mä oon niin ylpeä itsestäni, että tää oli niin mahtava kokemus. Jos mä saan kaverin kanssa lähtemään tänne avannon uiskinteluun, niin lähtisin kyllä uudestaan, mutta en usko, että tänä talvena lähtisin yksinään. Ehkä ensi syksynä, kun mä käyn silleen joka viikko, niin silloin kun on sitten kun on oikeasti pakkaset, niin se kokemus on pehmeämpi kuin käynyt joka viikko uimassa. Mutta joo, tää oli hauska. Täällä oli hauska ja ootan innolla uusia seikkailuja. Että seuraavaksi varmaan
ajattelin käydä jossain pohjoisessa laskettelemassa, tämä hiihdän. Mutta se on aika kallista puuhaa, niin jos rahat ei riitä, niin sit mä otan kevättä, että mä pääsen sitten patikoimaan ja aion sitten nukkuu yön yli metsässä. Mutta siihen asti, moikka!